Onko sulla käsien puutumista, takareidet kireänä, iskiasvaivaa tai piriformissyndroomaa, tai sit sun jalat ja kädet tuntuu jatkuvasti jumisilta? Ja olet saattanut kokeilla lihasten venyttelyä, hierontaa, itse putkirullalla tai käynyt hierojalla, ja olet saattanut jumpata lihaksia, mutta et ole tehnyt mitään sun hermostolle. Eli lihakset meidän kropassa on vähän niin kuin tää kevyempi kuminauha, ne sallii paljon liikettä, venyy mukavasti tonne ihan ääriasentoihin asti. Hermot sitten taas puolestaan on enemmän kuin tää tiukempi kuminauha, eli ne pystyy venymään vaan tosi pieniä määriä ennen kuin niihin tulee vauriot. Nyt jos meidän kroppa olisi täynnä tämmöisiä piukkoja kuminauhoja, niin me ei pystyttäisi liikkua yhtään mihinkään, ja tästä syystä johtuen se hermojen pääasiallinen liike onkin liukuliike, eli hermo liukuu siellä lihasten ja muiden kudosten välissä. Nyt jos se hermojen liukuliike on jostain syystä rajoittunut, niin lihakset itse asiassa jännittyy suojaamaan sitä hermokudosta, jotta sä et aiheuttaisi niille hermoille vahinkoa. Ja tästä syystä esimerkiksi se sun harrastama venyttely saattaa joissain tapauksissa jopa pahentaa tilannetta. Alhaalta linkistä pääset tutustumaan, miten hermosto vapautetaan alle vartissa.